Mä oon tosiaan Salmisen Katariina, Auran infektiotautien poliklinikalta sairaanhoitaja, sosionomi ja seksuaaliterapeutti. Ja pääsääntöisesti mun potilasryhmäni on HIV-positiiviset sekä C-hepatiitin hoidot. Ja täällä on aika paljon tuttuja, että mä oon varmaan pitänyt aika monellekin tämmöistä luentoa tai mitä, mutta että tänään oli tarkoitus puhua, että mitä se HIV on tänään. Ja mä näytin tuossa meidän infektiolääkärille tätä luentoa, slaideja, niin se sanoi, että joo, ok, mutta että jos vielä voisi keskustella, mä en tiedä, jääkö meille keskustelulle tilaa, mutta se olisi tietysti meidän yhteistyön kannalta ihan äärettömän tärkeää. Mä yritin tuossa vielä äsken vähän muuttaa tätä slaidia, mutta en kerennyt, meillä oli vastaanotto justiin tuolla HIV-positiivisten päihteiden käyttäjien palvelukeskuksessa. Onko kukaan kuullut Munkkisaaresta tai Talvitiestä? Aha, herättää hilpeyttä jopa. Joo, tosiaan niin mä oon se sairaanhoitaja, joka käy siellä. On käynyt nyt 16 vuotta, tulee tammikuussa. Eli on vastannut silloin niiden huumeiden, päihteiden käyttäjien HIV:stä ja C-hepatiitista ja edelleen käyn siellä. Ja en ole kyllästynyt vieläkään siihen työhön, että se on hyvin antoisaa ja paljon haasteita, mutta haasteista mä tykkään. Eli mulla on aikaa tässä, että kun näköjään semmoinen puoli tuntia, että mä yritän käydä aika nopeasti, mutta ettei tää tulisi mun yksin puheluksi, niin pysäyttäkää mut. Ja kaikkea mä en ole ihan ammattilainen joka asiassa, jos ei mä jotain tiedä, niin voidaan kysyä sitten infektiolääkäriltä myöhemmin ja mä vastaan sitten. Ja sitten Kirsi Liitsura täydentää mua tässä varmaankin, jos mä jotain en tiedä, jos Kirsi tietää sitten. Joo. Tosiaan, mä halusin ottaa tämmöisen vanhan kuvan meidän lääkäreiden luennosta, että mitä se on ollut silloin 80-luvulla tämä HIV ja AIDS. AIDSistahan puhuttiin silloin. Ja mä itse ainakin muistan nähneeni ihmisiä, kellä oli tavallaan posket lommolla, tämmöistä niin sanottua, mikä tälläkin potilaalla on täällä käsivarsissa, on kaposin sarkooma, yksi syöpälaji, joka liittyy selkeästi tähän AIDS-vaiheeseen. Ja tämä oli ihmisillä, kun he saivat AIDS- tai tuon HIV-tartunnan, oli infektio, sitten oli oireetonta aikaa, tuossa on suunnilleen noin, ja sitten tuli AIDS ja kuolema. Tällä hetkellä 2000-luvulla AIDS on pyyhitty siitä yli, koska siihen ei enää tarvitse taudin edetä, koska on niin hyvät noin lääkkeet. Puhutaan HIV-infektiosta ja aloitetaan lääkehoito oikealla hetkellä. Tämä on sen verran ehkä nyt uutta, justiin Ristolan Matilta tuli teksti jossain, oliko se lääkärilehdet vai missä lehdessä, että tällä hetkellä HIV-lääkitys aloitetaan potilaalla lähes aina heti, jos potilas siihen on vielä valmis henkisesti. Ja niin kuin parhaassa tapauksessa normaali täysipainoinen elämä. Tässä on myös vanha piirustus siitä, että mitä tarkoittaa sitten nämä CD4-solut, eli ne meidän puolustussolut, helpperit, niillä on monta nimeä. On tämä sininen viiva tuossa ja punainen viiva on virukset. Ja selkeästi tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että ihminen kun saa HIV-tartunnan, niin silloin näiden auttajasolujen määrä siinä verenkierrossa vähenee ja ihmisille tulee ensitautioireita, eli ihan flunssan tyyppistä. Joku ei kokenut sitäkään. Ja sitten ihminen elää oireetonta vaihetta, ei millään lailla oireille, pystyy elämään ihan normaalia elämää ja ei tiedä, että olisi saanut joskus HIV-tartunnan. Ja tauti kun etenee, tullaan siihen vaiheeseen, että auttajasolujen määrä verenkierrossa laskee. Ja silloin virukset nousee, eli punaiset nousee ylöspäin ja CD4-solut alaspäin. Ja silloin tiedetään, että on jo ihminen oireileva. Ja tällä hetkellä niin kun on tullut aika paljon semmoisia tartuntoja muilta, esimerkiksi terveysasemilta, että potilas on ollut oireinen, oirehtii paljon, kuumeilua ei mene ohi, saa antibioottikuuren hetken auttaa, taas tulee antibioottikuuria. Tulee ihottumia ja silloin joku fiksu lääkäri sieltä ymmärtää ottaa HIV-testin ja sitten todetaankin, että potilas on saanut HIV-tartunnan jo täällä aikojakin sitten. Mutta ei vielä tiedä itse siitä. Me aina puhutaan siitä, tai nyt meidän lääkäri sanoi mulle, että muistuttaa täällä, että
että puhu siitä, että kuinka tärkeää olisi nyt saada ihmiset ajoissa testeihin. Se on niinku semmoinen yksi meidän ehkä niinku, eksisteen THL:kin tee sitä nyt kovasti sitä työtä, että saataisiin ihmiset testeihin, ettei tarvitsisi mennä taudin eteenpäin. Tämä on tämmöinen vanha KTL, eli THL, niin tämmöinen tautirekisteri. Ja tämä on mun mielestä, mä en tiedä sano Kirsi, miltä susta tuntuu, mutta kun nyt on 2016, eli 10 vuotta sitten, niin ehkä tämä on samannäköistä. Aika samannäköistä. Niin, eli sen takia mä otin tämän, kun tämä on niinku tätä vanhaa, mutta tätä päivää. Eli tosiaankin, niin Kirsillä on nämä tilastot sitten, mitä pyydettiin, että mistä nämä tartunnot nykyään tulee, mutta että selkeästi ihan, tuossa on piikki 97, toi punainen on huumeiden käyttäjien neulapistos, käyttävät samaa neuloja, niin silloin tuli paljon tartuntoja. Ja sitten laitettiin tämä Munkkisaarin palvelukeskus täällä Helsingissä ja muutenkin ruvettiin pitää vinkkiä tämmöisiä palvelukeskuksia, niin määrä väheni. Tällä hetkellä, kun mä käyn siellä, niin siellä on, olisiko siellä aktiivisia kävijöitä noin 90 HIV-päihteiden käyttäjää, ja jokainen heistä on lääkityksellä, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että he ei tartuta. He ei tartuta enää, ja sitten he käyttävät omia puhtaita välineitä, ainakin ne, he väittää niin, ja ainakin se menekki, mikä siellä on, niin näyttäisi sitä, tai tukisi sitä heidän sanontaa, että he käyttävät niin kuin aina puhtaita neuloja. Ja sen takia Kirsillä onkin noin viimeiset tilastot siitä, että kuinka paljon huumeiden käyttäjä tällä hetkellä sitten on saanut tartuntoja esimerkiksi viime vuonna. No sitten sininen on heteroseksi ja sitten vihreä on homoseksi, eli miesten välissä seksiä. Ja siinä tartunnat on kutakuinkin yhtä paljon. Eli tällä hetkellä, kun mä just eilen tarkistin, kuinka paljon tänä vuonna on tullut meille HIV-tartuntoja, niin oli 76 vai 9 tänä vuonna saatua HIV-tartuntaa. Ne on HUSin alue, niin totta muuten. Joo, mä puhun niin kuin meidän poliklinikasta, kyllä, totta. Onko sulla nyt ihan tähän sano? 130 koko maassa on nyt HIV-tartuntoja. Ja se pyörii vähän niin kuin ainakin meillä tuolla infektiopoliklinikalla, että se on aina niin kuin joko alle 100 tai yli 100, mutta siinähän se pyörii aika hyvin. Mutta silti me tiedetään, että seksin kautta tartunnat tulee. Niitä tulee ulkomailta pääosin visseeksi vaan. Ja tässä on myös vanha kuva siitä, että mikä on, niin kuin nämä on vanhan näköisiä lääkkeitä ja vanhoja lääkkeitä. Norviria tosin vielä on, mutta se purkkikin on ihan erinäköinen nykyään. Se on modernimpi, sanotaanko näin. Mutta että siihen aikaan 80-luvulla, kun ihminen on saanut HIV-lääkityksen, niin se määrä oli tosi paljon. Että 3 kertaa päivässä jouduttiin ottamaan paljon lääkettä, että se pysyy siellä verenkierrossa hyvin se lääkepitoisuus. Tänä päivänähän sitä HIV-lääkettä on yksi tabletti päivässä esimerkiksi monelle. Ja sitä yritetään koko ajan modernisoida enemmän. Ja tosiaan tämä lääkehoidosta sen verran, että tämä HIV-virushan ei eradikoidu lääkehoidolla. Eli se pysyy siellä. Onko se nyt, että mä väärin puhun, mutta että tällä lääkityksellä me saadaan ne virukset mittaamattomiin. Ja sen takia sitä ei ole aktiivisena siellä verenkierrossa. Ja tosiaan nykyään aloitetaan lääkitys lähes heti. Jos potilas on valmis, on 2 tyyppisiä potilaita meillä polilla. Eli tulee ihmisiä, jotka sanoo, että mä en missään nimessä halua lääkitystä vielä ja odottaa vaikka vuoden. Toisenkin. Ja toiset, jotka saa tartunnan, he tulee ja sanoo, että he haluaa heti sen lääkityksen nyt. Että on erityyppisiä ihmisiä. Ja tämä on elinikäinen hoito, ja siihen ehkä aika moni niin kuin ajattelee, että mä loppuelämäni joudun nyt syömään lääkettä. Ja nämä lääkkeethän toimii varmasti, jos potilas ottaa ne oikein ja säännöllisesti. Ja tässä on tämmöinen WHO-suositus viime vuonna. Se on sama suositus, sisältyy nyt eurooppalaisiin ja pohjois-amerikkalaisiin hoitosuosituksiin. Eli meillä on se sama suositus. Eli lääkkeet aloitettaisiin lähes heti. Meillä seuranta Aurorassa on lääkkeetön seuranta. Niitä on niitä potilaita vielä, niin niitä otetaan useammin. Ja
te, jotka nyt vankilassa teette tätä työtä ja tehdään yhteistyötä, niin ainahan me lähetetään joko tarroja teille tai ohjelmoilla, että nyt pitäisi viedä johonkin. Helsingin vankilassahan taitaa käydä Hussin lapraiksi vaan, ja Jokela käyttää vissiin, vai Vantaa käyttää siellä. Missä se nyt käyttääkään? Siis, eikö sielläkin käy Hussin? Joo, totta. No ne tietyt päivät. Joo. Eli sinne ei tarvitse tarroja laittaa, mutta esimerkiksi Riihimäen vankilaan laitetaan tarroja, sitten lähetetään tuolta meiltä ja sitten Hämeenlinnaan. Mutta Hämeenlinna vissiin ottaa aika paljon omia vankeja, eikö vaan sinne Kanta-Hämeeseen hoitoon. Kanta-Hämeen. Joo, niin se on ollut tässä muutamana vuonna. Ennen niitä aina kuljetettiin. Mä jotenkin niinku, mä oon semmoisen käsityksen saanut, mä en tiedä mitä te ootte mieltä, mutta vangithan ei halua lähteä pitemmiltä matkoilta tuonne Auroran polille. Onko näin? Valvontapuoli. Ai se on valvontapuoli. Okei, okay. Mutta mulle moni sanoo potilas, että mä en tiedä onko se vielä, pitääkö se paikkansa, että kun lähtee esimerkiksi vankivaunu, niin se kestää viikon. Eli ne joutuu matkaselliin potilaat. Sitten ne on Vantaalla, onko ne viikon, tai siis siellä matkasellissa tulevat sitten käymään puolen tunnin lääkärin luona meidän polilla ja lähtee tämän saman rumpaan. Jotenkin mä niin kuin ymmärrän sen, että se potilas, kun se tietää mitä se on. Ja nykyään jos potilaat syö sitä lääkettä hyvin, niin ne labratulokset on erittäin hyviä. Me ollaan nyt tehty tässä semmoisia kompromisseja infektiolääkäreiden kanssa, eli meitä on... No, tällä hetkellä mä käyn vankiloissa. Jos me saadaan ne verikokeet niin kuin vangilta otettua vankilassa, niin sitten ne vastaukset, mä tuun pitämään sinne vastaanottoon. Tapaan potilaan siellä, te olette järjestänyt hienosti, Riihimäkikin mulle huoneen sinne, ja teen semmoisen tavallisen vastaanoton, niin kuin mitä mä pidän tuolla Aurorassakin. Meitä on 3 sairaanhoitajaa niin kuin kouluttanut lääkäri pitämään tämmöisiä lääkärin korvaavia vastaanottoja. Ja ne liittyy just näihin, kun tämä HIV-hoito on niin hyvällä mallilla, niin he käyvät kerran vuodessa lääkärillä ja puolen vuoden välein meillä hoitajilla. Ja sitten me ollaan saatu tosiaan käydä siellä vankilassa, pitää niin kuin tavallaan tämä hoitajan vastaanotto siellä. Ja jos jotain ongelmaa on, niin infektiolääkäri saadaan heti niin kuin kiinni, että me voidaan sitten konsultoida häntä. Ja se on niin kuin helpottanut tätä rumpaakin. Et mä ainakin todella olen niin kuin tyytyväinen siihen, että tämmöinen yhteistyö toimii meillä. Lääkkeellä oleva potilas tällä hetkellä käy tosiaan puolen vuoden välein kontrollissa, milloin otetaan sitten virusmääritys HIVistä. Ja sitten kerran vuodessa otetaan isompi paketti, että katsotaan niin kuin, nämä kolesterolit ja nämä muut. Niin silloin he tulevat lääkärille kuuntelemaan ne. Ja lääkäri sitten kirjoittaa vuoden reseptit taas uuden. Tässä on tämä lääkehoidon ongelmat. Resistenssin kehittyminen, se nyt on niin kuin se ykköspelko varmaan, mitä niin kuin, varsinkin jos puhutaan meidän yhteisistä potilaista, päihteiden käyttäjistä. Monesti kuulee, mulla on hyvä esimerkki tässä. Onko täällä Jokelan vankilasta ketään? Joo, kauhean varovasti. Ei ole mitään moitetta. Mutta niin tässä oli justi hyvä esimerkki, minkä niin kuin musta on hirveän hyvin valastaa se esimerkki siitä, että voidaanko me parantaa yhteistyötä tai nopeuttaa sitä. Mutta tässä oli justiin potilas, tämmöinen päihteiden käyttäjä potilas, varmaan kadulta poliisithan ne ottaa, nämä, jotka on, ei ne ole etsintäkuulutettu vai miksi sieltä sanotaan, mutta kuitenkin, että otettiin potilas lauantai-iltana ja laitettiin sitten, ainakin Jokelaan tuli siinä lauantaina. Ja sitten potilas, nämä on tottunut saamaan esimerkiksi sieltä Talvitieltä, hoitajilta ne HIV-lääkkeet ja metadonit sun muut lääkkeet. Ja sitten ne on vähän niin kuin hukassa, että ei mulla ole mitään lääkettä nyt tällä hetkellä. Ja sitten kun me päästään tänne maanantaihin, niin vankilasta otetaan tosi hyvin kyllä yhteyttä. Että se on niin kuin se tärkeä, mitä mä haluan viestittää sitä, että aina kun teille tulee HIV-potilas, niin aina otatte yhteyttä tuonne infektiopolille. Ja siinä menee nyt, ettei vieläkään potilas saanut, eli lauantaista asti ollut ilman lääkettä.
HIV-lääkettä, koska se kestää niin kauan, että kuka taho sen tuo. Mä käsitin, että tässä saatiin sieltä Hämeenlinnan vankisairaalan farmaseudilta sitten, mutta että näin tässä käy ja mä konsultoin infektiolääkäriä sitten ja kysyin, että tota, mitä tehdään. Hän sanoi, että niin pian kun saadaan se HIV-lääkitys, niin, koska muutenhan ei olisi hätää. Tauottaa voi sen HIV-lääkkeen, mutta kun tällä potilaalla, nimenomaisella potilaalla on vilkkunut ne virukset, joka tarkoittaa sitä, että jos ei se saa joka päivä sitä HIV-lääkettä, niin kehittyy resistenssi. Ja se on niinku se pahin mahdollinen, mitä voi niinku tässä HIV-lääkkeessä tapahtua. Adherenssi, eli sitouttaminen. Me yritetään aina potilaan kanssa ja nimenomaan talvitie. Nyt mä puhun siis talvitie, on entinen Munkkisaari, että kaikki sen muistaa. Niin tota, talvitien henkilökunnan kanssa, esimerkiksi näiden päihteiden käyttäjän kanssa mietitään, että koska tämä nimenomainen potilas voisi alkaa sen HIV-lääkityksen ja onko sitoutunut siihen, että ne on parhaimpia kertomaan siitä niin kuin meidän infektiolääkärille. Nyt mä rupesin katsoa tuota kelloa, että mä oon nyt puhunut jo niin paljon, että äkkiä täytyy nopeuttaa tätä. Ja tota noin, niin, mutta niin kuin sanoin äsken, että noin 100 potilasta siellä HIV-lääkettä syö ja kaikilla on virukset mittaamattomissa. Muutama ehkä vilkuttaa vähän, mutta eli se toimii hyvin. Pitkäaikaishaitat ja interaktiot. Interaktiot on hirvittävän tärkeitä. Tänäänkin tuli talvitiellä just esille sitä, että kun meillä ei ole sama tietojärjestelmä esimerkiksi A-klinikkasäätiön kanssa, eikä vankiloiden kanssa, eikä me ollaan vaan hussilaisten kanssa, niin täytyy olla hirveän tarkka siitä, että tota noin, niin kun on potilas HIV-lääkeillä, että mitä se lääkäri määrää muuta lääkettä, että sopiiko se tämän HIV-lääkkeen kanssa. Tänään oli justiin yhdestä astmalääkkeestä, niin se ei sopinut ja piti vaihtaa ja se potilas on syönyt sitä lääkettä jo muutaman aikaa. Tässä on just näistä interaktioista ja tota noin, niin luettelo siitä, että mistä kannattaa heti hälytyskellot soida, jos näitä lääkäri määrää. Tuon mä tosta ja pistostapahtumat, näitähän tapahtuu aina niin kuin terveydenhuollon puolella, labrahoitajilla, lääkäreillä, poliisilla ja muuta. Ja edelleenkin niin sama tota noin, niin ohje on siitä, että mahdollisimman pian 2 tunnin sisällä tämä kohde saisi PEPP-lääkityksen, eli HIV-lääkityksen 4 viikkoa, mikä lukee tuolla. Jääkö nämä muuten teille nämä luennot? Joo. Kun mä ajattelin, kun mä joudun hyppimään nyt tästä, kun mä jäin puhumaan suustani. Joo, ja aina, niin kuin ainakin täällä Helsingissä, niin aina kun tulee pistostapaturma tai kondomin rikkominen, niin meidän infektiolääkäri arvioi sen estolääkityksen tarpeen. Ja potilaat tulee päivystyksenä tuonne meille poliklinikalle. Meillä on tällä hetkellä siellä ollut kondomi aina maanantaisin useasti, kun siellä on töissä, niin kondomi on viikonloppuna hajonnut tai muuta, ja meille tulee potilaita siihen sitten ottamaan tämmöisen PEPP-lääkityksen. Pistostapaturmia, joo, tulee vieläkin. Nyt on ollut muutama päihteiden käyttäjä, jotka on varmaan samaa neulaa ja ruiskua käyttäneet, niin ovat PEPP-lääkityksellä. Tässä on tästä huumeiden käyttäjän hoidosta, ja eritoten se yhteistyö meidän vankiloiden ja meidän välillä tosi tärkeä. Tässä mä kävin jo läpi näitä tukitoimia ja muita, että sitten täällä tuli joltain kysyä, että mitä sitten, jos se tosiaan katkee se lääkitys ja muuta. Ja tässä käytiin sitä läpi, että heti meille vaan soitto. Ja infektiolääkäri sitten se katsoo sen. Monta kertaa näillä lääkkeillä on se, että voidaan, joskus potilas on tosi väsyneitä tästä hoidosta, eli lääkkeiden syömistä, niin jos se lääkärin kanssa sopii, että voidaan pitää semmoinen tauko lääkityksessä, niin se on ihan fine, kun se potilas vaan tietää, että tietysti ne virukset sieltä nousee. Ja sitten tämä lääkkeiden aloituskäynti, niin se on sellainen tärkeä, milloin potilaalle halutaan aloittaa se HIV-lääkitys, niin siinä on tosi tärkeää päihteiden käyttöä varsinkin, että ollaan teidän kanssa yhteistyössä. Mä menen tästä näistä yli. Lääkäri tosiaan tekee, koko aika tulee lisää uusia lääkkeitä, että nytkin modernisoidaan, eli talvitiellä tälläkin 3 potilaalle on vaihdettu vanhat hyvät lääkkeet vielä modernimpaan lääkkeeseen.
sitä tehdään koko aika. Sitten täällä tulee meillä aina välillä tämmöisiä kysymyksiä tosiaan, että kun on ramada, että miten syö, kun ei voi syödä ruoan kanssa esimerkiksi tota lääkettä ja muuta. Meidän pitää aina joka potilas käydä erikseen, että mikä on heidän oma haasteensa siinä lääkkeiden otossa. Esimerkiksi mehän on toivottu vankilasta, että kun potilas pääsee vankilasta, me ollaan itse asiassa sovittu joskus vuosia sitten, että kun potilas lähtee vankilasta, että hän saisi viikon lääkkeet mukaan, kun hän vapautuu. Eli hän kerkee, hän monesti jää jo tuonne matkalle päihteitä ruveta käyttämään ja sitten, että hän olisi niin kuin siellä taskussa niitä lääkkeitä, ettei tulisi ja niin kuin sitä katkoa lääkkeissä. Ja sitten hän tulee talvitielle tai auroraan, niin saa sitten sieltä lisää. Onkohan se meillä vielä semmoinen soppari voimassa? Hyvä, hienoa, just. Siitä on nimittäin kauan, kun mä oon tehty, se on, siitä on varmaan siis 2013, joo. No niin, tämmöisiä pohditaan, kun on Islannin tuhkapilvit sun muut, että mitä sitten, kun jää sinne Islannin puolelle ja tulee tuhkapilvet. Nämä on aina semmoisia tilanteita, mihin ei osaa niin kuin ennalta ajatella, että miten pitäisi käyttäytyä, mutta... Joo, hyvä kysymys. Se on just sitä, että tällä hetkellä... Anteeksi, Juni. Niin täällä kysyttiin että katsomosta, että miten ohjeistetaan esimerkiksi ihmistä, joka ramadan aikana ei saisi syödä. Niin tällä hetkellä mä oon kuullut, että kuka on, jos on lääkityksellä tai vanhuksia tai pienet lapset, niin he saavat ottaa lääkkeet. Ja kun toisinaan siihen lääkkeeseen kuuluu joku tietty kalorimäärä johonkin HIV-lääkkeeseen, että pitää syödä vaikka parisataa kaloria päivässä, niin se on sallittua, jos on niin kuin tämmöisestä lääkkeestä kyse. Ja mä laitan tähän lopuksi tämän, että mitä tämä on tämä niin kuin pähkinänkuoressa. Elikkä testeihin kehottakaa, diagnosoi ajoissa, pitkäaikaisennuste hyvä. Hoidot alkavat aikaisemmin nykyään, hoitoon motivointi, adherenssin ylläpito, sivuvaikutukset, käyttäjämukavuus, lääkityksen yksilön räätälöinti, ne on tärkeitä, interaktiot tärkeät, parisuhteista kysyminen, turvaseksi ja ehkäisy ja lasten hankkiminen. Nykyään hankitaan lapsia HIV positiivinen ja HIV negatiivinen ihan normaalisti, mutta siitä pitäisi pitää erillinen luento sitten taas, mutta sairaanhoitajan vastaanotot on meille ja ohjaus omalle terveysasemalle, jos ei liity hyvin niin kuin nämä oireet. Eli tässä mun puolesta kiitos. Ja jos on jotakin kysyttävää vielä, niin ihan yritän vastata, jos mulla on hetki edes aikaa. Mulla on vissiin 3 minuuttia aikaa. Hei, mä ajattelin jättää tähän mun käyntikortteja, että... Varmaan on puhelinnumerot johonkin hukkunut ja eksynyt, kun meillä olen käynyt kiertämässä vankiloita, niin voi ottaa, jos haluaa. Ja sitten tässä on äärettömän hyvä, mitä kannattaa tilata tämmöistä. Minulla todettiin HIV, jos teillä vankilassa todetaan esimerkiksi testin kautta, että on saanut tartunnan, niin tämä on hirvittävän hyvä niin kuin potilaille, vangeille näyttää tämä. Ja itsekin katsoo. Näitä saa tilata MSD:ltä. Mut joo, no niin, rohkeasti vaan kysykää, jos jotain tulee mieleen. MS, siis tää on lääke, täällä kysyttiin, että mikä tää MSD on, niin tää on lääkefirma. Tää on ihan, siis mun piti laittaa teille niin viesti siitä, mä voin laittaa tän kiertämään teille. Elikkä niin... Tätä voi tilata sieltä MSD, tämä on siis lääkefirma. Ja siellä on semmoinen kaikille hoitajille, lääkäreille ja henkilökunnalle, onko Kirsi, muistaakseni tämmöistä, mutta se on semmoista parempi elämää. Jos te googletatte, niin sieltä ja sieltä, kun rekisteröi sinne, niin siellä on todella, todella hyvät tiedot kaikesta diabeteksestä, HIVistä, C-hepatiitista ja se on oikein hyvä. Sitten, joo. Lääkkeiden sivuvaikutukset.
Joo, hyvä kysymys. Eli täällä kysyttiin, että lääkkeiden sivuvaikutuksista, että tällä hetkellä hän on ainakin näin kokemuksen syvällä rinta-alueella sanoisin, että ne on vähentynyt. Potilaat ei enää niin paljon sano sitä näistä uusimmista lääkkeistä. Mutta että yleisimmäthän ne on semmoinen flunssaolo, pahoinvointi, ihan oksentelua, ripulia. Mutta silloin pystytään heti vaihtamaan toiseen lääkkeeseen, jos potilas tuo esille niitä. Ja tavallaan otetaan semmoiset turvakokeet 2 viikon päästä lääkealoituksesta, jolloin katsotaan maksa-arvot ja verenkuva, että ne on ihan ok. No niin, onko vielä jotain? Hyvä. Kiitetäänkö me tässä kohtaa ja vaihdetaan esittäjä. Kiitoksia.